Teletapit ovat aivan vaarallisia, ja ne pitää pysäyttää keinolla millä hyvänsä. Mutta olenko minä ikinä kertonut teille, mitä tapahtui 2 minuuttia sitten ennen kuin tämä video alkoi? Jos en niin istu per... Oh, minä voin istua perselläni alas ja kertoa sen. Pistäis vähän pelottavampi ääni päälle. 2 minuuttia sitten! Tämä paikka näyttää erittäin tutulta. Olisikohan täällä yhtä älyllistä elämää? Batman, oletko sinä täällä? Siis en ole. Ihan varmana minä kuulin hänen äänen. Jaha, voi ei, haisevia teletappia, menkää pois. Ette jättäneet minulle valinnan varaa. Ja tällä välin eräs teletappi päätti murhata viattoman ihmisen. Arvaapas mitä? Minua pierrettää. Niin. No päästä pieru tulos. Älä nyt veitti. Eikä tässä vielä kaikki. Hapla! Kotiveni! Saat ihan syvältä! Eikös ollutkin pelottavaa? Näin oikeastaan. Kauhutarinoiden takametsästä.